Veijarivuorenpuisto residential building is utilizing geothermal wells and also district heating, supporting it in the cold periods. In addition, we are collecting the exhaust air heat and reusing it for heating the building and its water. The beauty of such a hybrid heating system is that we can use it even in buildings with little space for wells. Let's take a look at this Veijarivuorenpuisto heating system. Kohteeseen on asennettu älykäs hybridilämmitysjärjestelmä, joka sisältää poistoilman lämmön talteenoton, kaukolämmön sekä maalämpökaivot. Kokonaisuutta ohjaa älykäs automaatio, joka huomioi muun muassa pörssisähkön spot-hinnat, sääennusteet sekä huoneistojen lämpötilat ja kosteudet. Smart Heating-automaatio ohjaa ja optimoi kokonaisuutta niin, että lämmitysjärjestelmä käyttää aina edullisinta lämmön lähdettä olosuhteiden mukaan. Tämä tuo tietenkin lisää säästöä lämmityskuluihin. Smart Heatingin etävalvonta toimii vuoden jokaisena päivänä ja annamme tuottotakuun lämpöpumppujen toiminnalle koko elinkaaren ajan. Näillä leveysasteilla tämä on erittäin tärkeää. In this case, the customer specifically wanted to keep district heating as the additional heat source for cold periods. Kaukolämmön kuitenkin hyötynä on se, että se on erittäin varmatoiminen ja toimii erityisesti kovilla pakkasilla hyvin täydentävänä muotona ja siinä se tehokkuus on oikein hyvä. Currently, the share of district heating is some 11%, which is pretty optimal for the hybrid heating system. This means that the system has cut down the heating cost expenses by €70,000 in 10 months only. At the same time as we might have minus 30 degrees in the winter in Finland, we might have plus 30 in the summer. As a matter of fact, we broke a record this summer. We had a temperature above 30 for 3 weeks in a row in Finland. Tähänkin taloyhtiöön on mahdollista lisätä maaviilennysjärjestelmä myöhemmin, jolloin tämä viilennysenergia otettaisiin täältä maalämpökaivoista ja silloin tämä kaivojen latautuminen tapahtuisi tietenkin sillä viilennysenergialla. Ja viilennysjärjestelmät on nyt entistä suositumpia asukkaiden keskuudessa, koska nämä sää-ääri-ilmiöt on voimistuneet ja hellejaksot ovat pidempiä. Intelligent hybrid heating systems combining district heating and geothermal wells, such as the one here in Veijarivuorenpuisto. They are suitable for most residential buildings in Finland with 20 flats or more. The automation understands both the electricity spot price and weather. It chooses the heat source based on that, either district heating or geothermal wells. The customers don't need to worry about any risks regarding either district heating or electricity price increases. These so-called partial district heating systems are really the key in cutting the carbon footprint. These systems can be favored by both geothermal and district heat advocates. So no risks, only wins.